Oikein hyvää huomenta kaikille. Ja tosi huippua ja tosi upeeta, että sä oot just siellä. Sä tulit mukaan tähän pyhikseen. Ja me täällä Sampan kanssa ollaan yhdessä. Itse asiassa, kun sä katot tarkkaan, niin Samppa on täällä rakennellut. Mitäs sä oot rakennellut tänne? Täällähän vaikka, täällä on kuningasta ja mitäs kaikkea täällä on? No, mä rakensin tämmöisen, kun mä ajattelin, että mä voisin olla tänään se pyhisope. Okei, hyvä juttu, saat olla. Kun mä luin tuossa pääsiäisen aikaan, niin mä luin tästä mun raamatusta. Mä luin sieltä, että lisää siitä Eliasta ja tässä on sitten toi kuningas Ahab ja tuolla on Elia. Se on tuolla vuoren päällä. Karmel vuoren päällä. Ja mä mietin sellaista, että kun pääsiäisenä, niin kun pääsiäistä vietetään Jeesuksen kuoleman ja ylösnousemuksen tähden, niin ja kun eihän kaikki ihmiset ole kuullut Jeesuksesta. Ei olekaan. Sä oot ihan oikeassa. Maailmassa on vielä tosi, tosi paljon ihmisiä, jotka ei koskaan kuullutkaan Jeesuksesta. Ja itse asiassa mä uskon, että Jumala haluaa, että ihan jokainen ihminen saisi kuulla hänestä. Joo. No, mä ajattelin, että tuolla oli semmoinen kertomus Eliasta, kun niin kuin sä sanoit, Hanna, niin Jumala haluaa, että ihmiset saa tietää, että hän on todellinen Jumala. Joo. No, tämä on aika hauska kertomus. Tosi jännä. Ja mä ajattelin, että katsotaan yhdessä tämä läpi. Ja mä yritän kertoa tämän niin hyvin kuin mä osaan. Anna mennä, Samppa. Mikä tämän kertomuksen nimi on? No, Elia kertoo ihmisille, että on todellinen Jumala. Että Jumala on Jumala. Taivaan Jumala. No, mulla on täällä kuvia täällä raamatusta ja niitä tulee sitten tuonne seinälle. Täällä kerrotaan, että Ahab oli edelleen kuninkaana. Ja Ahab palvoi sitä epäjumalaa, sitä Baalia. Se pyysi, että Baali antaisi vesisateen, kun se oli niin kuivaa. Ja mitään ei kuitenkaan tapahtunut. Vilja kuivui ja kansa valitti ja sanoi, että hei, mehän kuollaan nälkään. No, sitten tuli Elia. Elia meni kertomaan tuolle Ahab kuninkaalle, että sen takia, että sä palvot epäjumalaa, niin sen takia Jumala ei ole antanut sadetta. Ja Elia kertoi, että sähän rukoilet Ahab ihan väärään Jumalaan. No, Ahab suuttu tosi kova. Sanoi, että mitä sä tollasta tuut mulle sanomaan. Mutta Elia halusi sitten osoittaa kaikille, että hänen jumalansa on todellinen Jumala. No Elia pyysi sitten, että kaikki israelilaiset ja kuningas Ahab ja sitten ne epäjumalan papit, että lähdetään yhdessä tuonne vuorelle, Karmelin vuorelle. Ja sinne ne sitten kiipesi. Ja sitten, nyt tulee jännät jutut, toi Elia antoi käskyn Baalin profeetoille rakentaa alttarin omalle Jumalalle. Ja sitten Elia rakensi alttarin omalle Jumalalle. No siihen alttarin päälle ne laittoi uhrin molemmille alttareille. Ja sitten Elia sanoi, että ei saa sytyttää tulta. No,
Sitten Elia sanoi, että kuulkaa Baalin profeetat ja papit, te saatte aloittaa. Tulkoon tänä päivänä tiettäväksi, kuka on todellinen Jumala. Onko se teidän Jumala vai onko se mun Jumala, taivaan Jumala? Ja niin sitten Baalin papit, ne alkoi rukoilla. Ja ne hyppi ja pomppi ja teki vaikka mitä juttuja. Ja pyysi, että tuli laskeutuisi. Ei tapahtunut mitään. No, aikaa kului ja sitten Elia rupesi sanomaan niille, että hei, onko se teidän Jumala käymässä vessassa? Vai olisiko se vaikka matkoilla, kun ei kuule? Tai ehkä se nukkuu. Huutakaa vähän kovempaa, jospa se heräisi. Mutta mitään ei tapahtunut. No, sitten tuli Elian vuoro. Ja Elia teki jotain tosi erikoista. Mä en olisi uskaltanut kyllä, mutta Elia olikin rohkea. Ja Elia tiesi, että Jumala on todellinen Jumala. Ja niinpä sitten Elia kaivoi oman alttarinsa ympärille ojan. Ja kaatoi vettä sen uhria kaikkien puisten päälle. Ja kaatoi niin paljon vettä, että se ihan lainehti. Se oli ihan märkiä. Mä en ymmärrä. Jos sun puut on ihan litimärkiä, niin voiko sitten ne syttyä tuleen? Ei oikeesti. Mutta tässä tapauksessa Elia näytti ihmisille jotakin, kuka on todellinen Jumala. No, Elia alkoi rukoilemaan ja pyysi, että Jumala, taivaan Jumala, näyttäisi näille kaikille ihmisille, että hän on todellinen Jumala. Sitten tapahtui jotain erikoista. Yhtäkkiä taivaasta tuli tuli, joka söi uhrin ja puut sekä alttarin, kivet ja mullan ja nuoli ojasta veden. Kaikki oli ihmeissään. Ja kaikki oli kyllä peloissaan. Elian Jumala oli todellinen Jumala. Ja on todellinen Jumala. Ja niin sitten kaikki israelilaiset, ne meni polvilleen maahan ja sanoi, Herra on todellinen Jumala. Ja he alkoi ylistämään todellista Jumalaa. Ja kyllä mä ajattelen, että olisi hienoa. Ja ei ainoastaan hienoa, vaan tosi iso juttu, että Elia oli noin rohkea. Että se kertoi ihmisille todellisesta Jumalasta, jotta ne sai löytää todellisen Jumalan. Ja sitten tapahtui jotakin tosi jännä, mutta mä en kerro sitä nyt. Mä kerron sen ensi kerralla. Nimittäin tapahtui tosi upea juttu sen jälkeen. Mutta odotetaan ensi viikkoon. Kiitos Samppa tosi hyvästä pyhisopetuksesta. Ole hyvä. No, tää nyt oli tälleen, mutta mun mielestä tää oli tosi tärkeä. Sä oot ihan oikeesti, tää oli tosi tärkeä aihe. Ja meistä jokainen voi tehdä jotakin tän eteen. Niin kuin Elia, niin Elia meni ja kertoi ihmisille. Ja he sai löytää todellisen Jumalan. Ja maailmassa on tosi paljon ihmisiä, jotka ei koskaan kuulleet Jeesuksesta. Ja sitten on ihmisiä,
ihmisiä, jotka etsivät totuutta, etsivät ja miettivät, että onko Jumala oikeasti olemassa. Ja tiedätkö, meistä jokainen voi olla tekemässä jotakin. Sä voit olla kertomassa Jeesuksesta sun koulusta, päiväkodista, työpaikalla, ihan missä sä oot. Aina ei tarvita edes sanoja. Joskus se, että sun elämä todistaa. Se voi olla vaikka se, että sä et puhukaan pahaa muista. Tai sä teet oikein. Otat jokaisen ihmisen huomioon. Arvostat jokaista. Oot kaikkien kaveri. Ja itse asiassa me voitaisiin tehdä nyt niin, että rukoillaan yhdessä. Ja pyydetään, että Jeesus voisi käyttää meistä ihan jokaista siellä, missä me ollaan. Että me voitaisiin olla hänen kirjeitä. Ja tehdään rukoustalo. Lattia, seinät, katto, naulat kiinni, ikkunat kiinni, ovet kiinni. Kiitos Jeesus siitä, että sä rakastat ihan jokaista ihmistä. Me kiitetään sua siitä, että me ollaan saatu kuulla sinusta ja ei ainoastaan kuulla, vaan me ollaan saatu vastaanottaa sut, löytää sut oman elämään. Me tiedetään, että sä oot totta. Jeesus, sä näet ne monet ihmiset, jotka ei koskaan kuulleetkaan sinusta. Jeesus, lähetä heidän luokse ihmisiä kertomaan sinusta. Auta, että ihan jokainen saisi kuulla sinusta ja saisi löytää sut henkilökohtaisesti. Ja Jeesus, sä näet ne ihmiset, jotka etsivät totuutta, etsivät Jumalaa. Kiitos siitä, että sä et ole kenestäkään kaukana. Ja kiitos siitä lupauksesta, että etsivä löytää. Auta, että heistä jokainen saa löytää sut henkilökohtaisesti oman elämänsä. Kiitos Jeesus siitä, että siunaa ihan jokaista. Kiitos siitä, että käytät jokaista siellä, missä kukin asuu ja on koulussa tai työpaikalla, ihan missä vaan. Kiitos siitä, että jokainen saa olla sun kirja. Saadaan kertoa sinusta, Herra, ei ainoastaan sanoilla, mutta elämän kautta, miten me toimitaan. Kiitos siitä, että sanoma sinusta saa levitä ympäri maapalloa ja jokainen saa kuulla sinusta. Aamen. Hei, sittenhän se Samppa tai ensi kerrallakin kertoo meille, mitä sitten tapahtuu. Niin, niinhän mä sanoin, että mä jatkan sitten ensi kerralla ja mä voin sen verran kertoa teille, että siellä on tuo kuningas Aahab ja Elia ja sitten toi vuorikki on, mutta sitten tapahtui jotakin tosi erikoista. No niin, ja me jäädään odottamaan sitten ensi viikkoon ja mitäköhän se Samppa kertoo meille ensi viikolla? Nyt me toivotetaan sulle oikein hyvää tulevaa viikkoa, tsemppiä kouluun ja nauti keväästä. Mennään ulos ja nautitaan tulevasta keväästä. Näin tehdään. Heippa!